Tervetuloa mukaan. Kesäläistä havaintoa. Semmoinen kun oli meidän kesämökillä, niin muurahaisia. Meillä tosiaan oli muurahaiset tuli meidän kesämökkiin. Semmoinen vanha rakennus sinne, niin tuli päällekkäin ja muurahaisia. No, Ruotin kylällä. Anteeksi? Ruotin kylällä. Niin tuli, täällä tosiaan tuli, niin kaikki muu, on kaikki päällekkäin. Päällekkäin. Että mitä tarkoittaa semmoista? Mä ikällä en ymmärtänyt itse, että mitä tarkoittaa tämmöistä. Muurahaiset päällekkäin. No on kaikki päällekkäin. Muurahaiset päällekkäin. No on kaikki päällekkäin. On se päällekkäin. Kaikki on niin muurahaiset päällekkäin. Monessako kerroksessa niitä muurahaisia oli? No aika monessa. Muurahaiset päällekkäin. No on kaikki päällekkäin. Muurahaiset päällekkäin. No on kaikki päällekkäin. Ne vaan tekivät sinne, ne vaan kaikki muurahaiset päällekkäin. Mä koskaan en ymmärtänyt. Missä ne oli päällekkäin? Eli ne muurahaiset oli päällekkäin. No on kaikki päällekkäin.